Mennäänkö enkä samaan, mitä uusiksi? Oi! On. Joku herra jumala, mikä kuhaa. Herra jumala. Nyt se on enkka kuhaa. Yes! Se on siinä! Yes, nyt on kiinni. Mutta oli kovaa täräppi. Yes. Kato, okei, mikä kohan on tuossa. Ei hyvää päivää. Nyt on iso kala. On. Nyt löi kiinni. Kato, onko kuhaa vaan haake. Ota Evi, anna tuo haavi tuohon joukon viereen. Äkkiä. Eelis, äkkiä, virveli alas, anna haavi joukolle. Kato, anna. Ui, miten iso. Yes! Kahtokki. Nyt on kiinni. Nyt on iso kala. Voin kertoa. Nyt on iso kala, ihmiset kiinni. Kahtokki. Oi. Yes! Kahtokki. Aivan älytön täppi. Aivan älytön. VKstore.fi